chance. Sipuli. Tossa se on. Sinäkö sä olet se saatana ruma ämmä, joka mun pitäis naida? No joo. Kato, kun mä olen se nainen, joka sun pitäis naida. Kato, mulle sanottiin, että mulla on enemmän munaa kuin sulla. Ja kato, mä tuun ja pistän sut ruotuun, ettei toi enää tommonen homo, mitä sä oot Kuka ollut. sulle on kertonut? No oikeastaan... Etkö sinä kuullut, mitä hän sinulle juuri äsken sanoi? Joo, sen kertoo mulle semmonen tyyppi, semmonen pitkä, tiedättehän te. Miten olisi tuo tyyppi takana? Ei se edes näytä hintiltä. En minä kysynyt, kuka täällä näyttää hintiltä, vaan että mistä sinä kuulit. Odota, vittu. Oi vittu. Vittu. Homo sanoi äsken vittu. Lopeta. Mitä lopeta? Sipuli. Mitä helvettiä? Hei, miten sä sanoit, että se oli se isä? Faijas. Faija. Äiti olisi kyllä ollut parempi äidit sitä. Just. Isäs kato kertoo mulle näin. Saisiko mä nyt nähdä ne alastonkuvat susta? Mitä? Penis? Ei voi olla, onko se poika? Mä en teknisesti tiedä itsekään mikä mä oon. Haluatko, että sanon sinulle ääneen, miltä tuo juuri näytti? No niin, ja sitten kuuntelette saatanan mulkut. Teistä ei yksikään mene nukkumaan ennen kuin jokainen on tullut mun telttaan rassattavaksi. Onko selvä? Tän takia mä sanon, että otat kondomit mukaan.